Sovitaan alkuun, että kaikki meistä on ennakkoluulottomasti hyviä ihmisiä ja haluaa rakentaa paremman maailman. Tässä sarjassa mä kommentoin ja kopioin Jussi Halla-ahon blogia nimeltä Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Ja tänään mietitään, että miksi ihmeessä näin hienossa maailmassa, mitä tää tällä hetkellä on verrattuna menneeseen, niin vasemmistohipit kokee mitä suurinta maailman tuskaa. Ja mietitään tänään myös sitä, että miksi niin monilla vasemmistohipeillä, jotka hengaa keskenään, on tosi johdonmukaisesti kaikilla samat mielipiteet. Ja mietitään myös sitä, että jos jollain ihmisellä on jostain asiasta tietty mielipide, kuten maahanmuutosta, niin miksi hänellä niin usein on sama mielipide myös ydinvoimasta, työmarkkinoista ja verotuksesta? Halla-aho keksi tälle ilmiölle jopa sanan, ja hän kutsuu sitä mielipiteiden klimppiytymiseksi. Mä oon huomannut ilmiönä sen, että välillä mun poliittisesti vasemmalle nojaavilla ystävillä on aivan kauhea olo siitä, kuinka huono paikka maailma on ja kuinka huonoon suuntaan me ollaan menossa. Halla-aho sivuaa tätä aihetta kuvailemalla keskustelujaan Animalian eläinsuojelija-aktivistien kanssa, jotka usein ovat nuoria tyttöjä, aivan kuten Amnestinkin feissarit. Halla-ahon tapaamalla eläinsuojeluaktivistilla oli sellainen käsitys, että Suomi on todella takapajuinen ja jälkeen jäänyt maa eläinten oikeusasioissa, ja sen tulisi oman imagonsa vuoksi pyrkiä ottamaan muuta maailmaa kiinni. Tällainen näkökulma on tietenkin hyvin kapea ja rajoittuu Länsi-Eurooppaan. On huomattava outoa väittää, että Suomi olisi aina jäljessä naisten, lasten ja eläinten oikeuksiin liittyvissä asioissa, kuten myös ympäristön suojelussa tai vaikkapa aseriisunnassa. Toki meillä on paljon tehtävää, mutta globaalissa vertailussa on täysin absurdia ajatella, että Suomi olisi erityisen huono tai että suomalaisuutta saisi hävetä. Lisäksi mielenkiintoista on se, että muiden mielipiteet meidän tilanteesta tulisi olla motiivi sille, että asioita tulee muuttaa. Esimerkiksi asepalveluksen kritisoimisen yhteydessä kuulee usein vedottavan siihen, että asevelvollisuus on äärimmäisen harvinainen Euroopassa, mutta sehän ei tarkoita sitä, että se olisi huono ratkaisu Suomelle. Eläinten oikeuksia ei ehkä useimmiten kannateta siksi, että halutaan parantaa Suomen imagoa, vaan siksi, koska eläimille tulee tuottaa mahdollisimman vähän kärsimystä. Samaa ajatteluvinoumaa viljellään myös pakolaiskiintiöiden kasvattamisessa. Niitä pitäisi kasvattaa kuulemma siksi, koska muilla mailla on suuremmat pakolaiskiintiöt, eikä siksi, että suuremmista pakolaiskiintiöistä olisi oikeasti mitään hyötyä maailman kärsimyksen lievittämiseksi. Ydinvoiman lisärakennushankkeista tulisi luopua siksi, koska muutkaan maat eivät ole rakentamassa niitä lisää. Aseet tulisi kieltää, koska Suomen laki on liberaalimpi kuin muualla. Kun Halla-aho kävi keskustelua Animalia-tytön kanssa, niin hän alkoi pohtimaan myös sitä, että miksi mielipiteillä on tapana klimppiytyä. Ja tämähän on aivan mahtava ilmaisu, koska mikäli me tiedetään henkilön kuuluvan tiettyyn ryhmään, niin hänen mielipiteensä ovat pitkälti ennustettavissa. Tai jos tiedetään henkilön mielipide yhdestä asiasta, niin melko suurella varmuudella voidaan ennustaa hänen mielipiteitään muistakin asioista. Ja usein näiden mielipiteiden välillä ei ole mitään loogista yhteyttä, ja joskus ne ovat myös ristiriitaisia. Esimerkiksi vihreät ympäristötyypit kannattaa tyypillisesti laajamittaista maahanmuuttoa kolmannesta maailmasta kehittyneisiin maihin, vaikka ekologisesti se on katastrofaalista politiikkaa, koska pelkkä asuminen pohjoisessa vaatii valtavasti energiaa, jonka tuottaminen ei ole ekologista. Ja filantropia ja humanismi ovat Halla-ahon mukaan legitiimejä arvoja, mutta olisi reilu ymmärtää, että ne ovat ympäristön tuhoutumisen moottoreita. Köyhyyttä ja nälkää vastaan taisteleva henkilö tyypillisesti vastustaa myös ruokakasvien geenimanipulointia. Ei siksi, että siitä olisi haittaa, vaan siksi, koska se vaan on mörkö. Ja tämä mörkö vaan pystyisi vähentämään maailman kärsimystä aika radikaalisti.
Toinen mörkö on teollisuus ja suuryritysten toiminta, mutta juuri heidän arvonlisäyksestään kerättyjä veroja voidaan käyttää kustantamaan esimerkiksi kehitysapua, jota vihreät ympäristötyypit tyypillisesti myös toivovat lisää. Ihmisiltä jää ymmärtämättä se, että rahaa voidaan jakaa vain, jos sitä tuotetaan, ja mitä edullisemmin lisäarvoa voidaan tuottaa, niin sitä enemmän arvoa voidaan jakaa maailman parantamisen tarkoituksiin. Hyvinvointivaltio perustuu juurikin edulliseen energiaan ja tehokkaaseen tuotantoon, ja siihen, että edun saajia on valtiossa vähän. Tämä lienee haastavaa ymmärtää, kun nuorien kokemus saattaa olla juurikin se, että lämpö tulee patterista, sähkö tulee pistorasiasta ja raha tulee pankkiautomaatista. Hippiäiset ovat usein myös huolestuneita naisten asemasta, mutta pitävät kuitenkin myönteisenä asiana islamin tuloa Eurooppaan. Myös uskonnollisesta fundamentalismista ollaan huolissaan, kunhan fundamentalisti on kristitty. Islamilaisissa maissa fundamentalismi on huomattavasti yleisempää, mutta islam on ideologiana silti tervetullut Eurooppaan. Mielenkiintoista on myös se, että mikäli viherhippiäinen kannattaa vapaata aborttia, niin hän miltei varmasti vastustaa kuolemanrangaistusta erityisen raaoista murhista. Eli kuolemanrangaistuksen vastustaminen perustuu käsitykseen ihmiselämän koskemattomuudesta, mutta sikiö on monien loogisten kuperkeikkojen kautta tapettavissa usein myös 9. kuulle asti. Ja nyt ei ole tarkoitus ottaa kantaa kuolemanrangaistukseen tai aborttiin, vaan pohditaan yksinkertaisesti näitä ristiriitaisia käsityksiä. Viherhippiäisten alalaji on tietenkin vasemmistohippiäiset, joiden lajityypilliseen käytökseen kuuluu kouluttamattoman kehitysmaaväestön maahantuonti siitä huolimatta, että väitetään puolustettavan työväen oikeuksia. Halpatyövoiman maahantuonti luonnollisesti alentaa palkkoja, mutta työväki on myös juuri se ihmisryhmä, joka kärsii eniten lisääntyneestä turvattomuudesta, julkisen terveydenhuollon kuormittumisesta ja asuntopulasta. Vasemmistohippiäisten ominaisuuksia tiukasti seuranneena uskaltaisin jopa tehdä johtopäätöksen, että usein vasemmistohippiäisistä aktiivisimmat ovat myös humanistisen koulutuksen omaavia yliopistoihmisiä, joilla ei ole mitään hajua duunarin elämästä tai ymmärrystä heitä kohtaan. Ärsyttävää näissä heidän mielipiteissään kaiken kaikkiaan on se, että niitä ei usein tunnusteta mielipiteiksi, vaan kyse on aina ihmisoikeuskysymyksistä, joista ei voi keskustella ja joita ei voi kyseenalaistaa tai todistaa virheellisiksi. Ja mielipiteiden klimppyytymisestä mielenkiintoisimpia todisteita on se, että mikäli henkilö on tunnistettavissa lajityypilliseltä käytökseltään vihervasemmistohippiäiseksi, niin hänen mielestään kiasman sisällä on mitä todennäköisimmin taidetta. Mielipiteiden klimppiytyminen saattaa olla todiste kriittisen ajattelun puutteesta ja siitä, että ihminen ei muodosta mielipiteitään, vaan omaksuu mielipiteitä ympäristöstään, mikä on tietenkin ihmiselle lajityypillistä käytöstä, mutta se on myös ehdottomasti jotain, mitä vastaan meidän tulisi taistella, sillä kriittinen ajattelu ja akatemia ei voi perustua siihen, että mielipiteet klimppiytyy, vaan siihen, että päätelmät on loogisten päättelyketjujen tulosta, hyvin perusteltuja ja loppuun mietittyjä.